Seuraa minua. Se on yksinkertainen kehotus. Toisinaan äiti sanoi niin lapselle. Veli siskolle. Ystävä ystävälle. Se on kehotus, joka edellyttää luottamusta, uskoa, toimintaa. Se edellyttää, että luotat siihen, joka johdattaa sinua turvaan, rauhaan. Kauan sitten Jeesus Kristus sanoi nämä yksinkertaiset sanat lähimmille ystävilleen. Hänen kutsunsa on yhä voimassa. Tule ja seuraa minua. Seuraa minua, niin minä näytän, kuinka rakastaa muita ja rakastaa itseäsi. Seuraa minua, niin minä näytän, kuinka tehdä parannus ja saada anteeksi ja antaa anteeksi toisille. Seuraa minua ja muuta elämääsi. Aloita alusta. Suunnista läpi elämän myrskyjen ja kuoleman myrskyjen. Seuraa minua ja löydä päämäärä, oma päämääräsi, Jumalan päämäärä. Hän opetti meille tien, hän näytti meille tien. Kun kuljemme hänen tietään, me löydämme uuden elämän.